vielä täällä. Täällä. Toi on matalan näköinen, täytyy ottaa rauhaa. Tämä just pelkää tätä. No siinä ja siinä. Ei mahu. Ei mahu kamera. Mä otan tän pois. Nyt tulee liikennemerkki. Kapeikko matalaa. No, se oli video pyörimään. Ja ne, nyt mä laitoin. Joo. Koskipaikka siihen vaihtaa siihen niinku luontevampaan. Joo, se on ihan varmaan järkevä paikki. Tässä nyt hetikä. Toisemmalle mainit. Joo, okei, okei. Jarruta. Vasemmalle katsotaan. Joo, vasemmalle katsotaan. Mä näen, että tää kääntyy. Tää on jotain 100 metriä pitkää. Tässä on risu, mutta näyttää hyvältä. Sitten tuolla varmaan voi pitää uudestaan, jos mä oon. Kokeillaan. Mutta toi eka risu oikealta. Ali. Okei. Niin täällä voi olla yllätys sitten. Mm. Okei. Okay. Joo.
Joo, kyllä mä perään nyt joo. No niin, etäkurjattuja. Mä näin siellä vasemmalla aikaisemmin näin. Joo. Ne kaksi, mitä mä yritin näyttää. Joo. Mä olin varmaan kaksi yritin. Harmi, ettei ollu nauhoitut päällä silloin. Joo. Näyttää matalalta. Au! Tuossa meni se virta tuolta ihan oikeasta laidasta, mutta tässä on aika lyhyt kannas tässä. Katsotaan, kyllä tää varmaan särkyy. Vauhtii vaan. Joo, keskeltä. Onneksi oli tarpeeksi leveä toi viimeinen aukko. Kyllä. Onneksi ei ollut kiinni, kun jotain puuta. Ei millään saanut pysähtyä. Niin. Tässä on kyllä hyvä pysähtyä. Tässä vetää. Voi tuota. Toivottavasti se. Aika paha kyllä. Se on varmaan nostettu se vastakaan.